Hei moi, mä oon Vesa Surenkin ja ammattivalmentaja jääkiekkopuolelta pääsääntöisesti, mutta hirveän paljon muitakin lajeja on koluttu ja käyty läpi ja tehty erilaisten maailman ja Suomen huippujen kanssa töitä. NHL-kontaktien tietysti oman pelaajauran jälkeen, niin muun muassa tehtiin Floridassa yli kuukauden leiri, jossa oli 25 NHL-pelaajaa, joista eri seuroista ja siellä tuli tutustuttua oikeastaan kaikkiin, sanotaan tsekkejä, slovakkeja, ruotsalaisia, jenkkejä, kanadalaisia, mitä vielä on, suomalaisia tietysti. Ne oli se leiri niin kuin kokoonkutsuja ja siellä pyörittiin ja tehtiin ukkojen kanssa hommia. Mielenkiintoista oli huomata se, että sielläkin niin fysiikkapuolella niin voi tehdä paljon uusia asioita, joita herrat ei ole päässyt kokeilemaan. Mä oon ollut jo monessa mukana 9 eri ulkomaanpestiä valmentamassa Euroopassa, Venäjällä, Ruotsissa, Jenkeissä. Ja salibändin pariin oikeastaan tuli tietynlainen haaste lähteä mukaan treenaamaan nuoria, kehittämään nuoria ja sen kautta niin tuomaan ehkä tietynlaista uusia tuulia salibändin harjoitteluun. Laji on nopeutta vaativa, taitoa vaativa, pallonhallintataitoa nimenomaan vaativa laji, jossa sitten tietysti kaksinkappale tulee vauhdin myötä ja niin kuin jääkiekkoilussakin niin esiin ja sen myötä fysiikka ja fyysisyys ja jaksaminen niin kuin näyttelee isompaa roolia varmasti vuosi vuodelta. Tuleva haaste on siinä mielessä mielenkiintoinen, että nuoret kehittyy nopeasti eri aikaan, kasvukäyrät ja kehitys ja puberteetti toimii monilla hyvin niin kuin eri jaksoissa eri aikaan ja siinä on haastetta. Mulla on itselläni 3 poikaa, eri-ikäisiä aikuisia ja melkein aikuisia ja sitten ihan teinejäkin, että on hyvinkin tuttua siltäkin puolelta. Ja myös aiemman juniorivalmennuksen puolelta, kiekkopuolelta. Ja muuta kuin terveisiä pelaajille, että kesällä tulee lämmin sato tai paisto ja faneille, niin ensi vuonna varmasti nähdään huomattavasti fyysisempi tiimi kuin tänä vuonna.